jos sä tarvitset turvasuunnitelman, mieti etukäteen koodi, jota sinä tai lapsesi voitte käyttää tarpeen tullen. Äiti on suunnitellut meille semmoisen nalleretken. Etsi kodista turvallisin huone. Huoneessa ei saa olla vaarallisia esineitä tai teräaseita ja sieltä pitää olla pakotie ulos. Ota selvää paikkakunnan palveluista väkivaltaa kokeneille ja tallenna tärkeät numerot puhelimeen, esimerkiksi salanimellä. Opeta lapsille toimintasuunnitelma, miten toimia uhkaavassa tilanteessa. Pysy selvinpäin. Päihtyneenä on paljon vaikeampaa pitää huolta itsestä tai läheisistä. Kirjaa ylös uhkaukset ja väkivallan teot. Sisällytä niihin kellonajat ja päivämäärät. Tallenna kaikki viestit ja mahdollisesti puhelut. Ne on tärkeitä todistusaineistoa rikosilmoitusta tehdessä. Muista, että apua saa heti ja sun ei tarvitse hävetä. Kukaan ihminen ei ole syyllinen kokemaansa väkivaltaan. Thank you.